vieraava jää joulutauolle. Niputetaan eri kriteerejä vähän vuoden varalta parhaita pätkiä. Kaikki näitä löytyy tuosta linkeistä tai videoikkunan alapuolelta. Eli niin, että jos et nyt on muuten riittävä raivona tässä joulun alla, niin katso nämä. Lähde ostoskeskukseen, kova toppatakki päällä ja ota naapurilapset mukaan. Sitten alkaa olla joulumieli ylimmillä. No, lähdetään liikkeelle tämmöinen ehkä nykyaikaisin aihe ja sopii tähän joulumaan kaikki, koska lahjoista on kyse, niin iPad-autossa. Niin, no näitähän myydään, se on yksi hittituotteista ja siellä laattaa lentää ikkunoista ulos ja riitaa tulee, koska siitä riidellään sitä laitteesta, se on niin kiihottava vehi. Ja sitten siirrytään byrokratiaan, eli seuraavaksi vuoden byrokratiateko. No se on mahtava kyllä, kun säännellään, että yhdessä kunnassa saa pestä autoa pihalla ja toisessa ei. Ja sitten se on säännökset, että 2 kertaa kuussa, 1 kertaa kuussa. Ei omaa järkeä olla. Naapuri voi pitää kirjaa. Kyllä. Entä sitten vuoden liikenneturvallisuusaloite? No tästä me tehdään aloite liikenneministeri Anne Bernerille. Hänhän on kuuluisa tästä tavoitteestaan poistaa erilaisia säädöksiä, mutta nyt me vaadittaisiin häntä, että hän toisi yhden säädöksen lisää, eli kieltäisi mopoautot kokonaan. Ja vuoden talousteko? No se on se, että otetaan työttömiä lappuliisoiksi ja he sitten ikään kuin sakottavat maksullisilla parkkipaikoilla provikalla. Provikkapalkka. Joo. Ja tietysti kirsikkana jakun päällä vuoden katsotuin, jaetuin ja puhutuin tieraivan aihe. Niin, terveisiä vaan kaikille karavaanereille. Paljon saatiin palautetta joskus toukokuussa ja nyt tavataan siellä Himoksella vaunu perään ja Himokselle joulunviettoon.